Energialähettiläs Pentti Itkonen lähtee kuvaaja Juho Arosen kanssa kohti ensimmäistä tehtävää. Kittilässä odottavat valtava kaivos, ainutlaatuisia energiaratkaisuja ja erittäin arvokas löytö. Mä löysin kultaa, mutta mä en itse löydä sitä. Siinä, kato. Energialähettiläs 2013. Innovaatioiden jäljillä. Maailman ympärimatka alkoi nyt. Mä laitoin navigaattori Kittilä ja se kertoi mulle, että sinne on 686 kilometriä. Joten suoraa tietä, mäkin on matkan varrella. Nyt mennään. Suomen Lappi, taivaallisten valoilmiöiden Petteri Punakuoneen ja joulupukki Ihmemaa. Täältä löytyy myös Kittilän kultakaivos, joka on Euroopan suurin ja maailman pohjoisin kultakaivos. Se tuottaa yli 5000 kiloa kultaa vuodessa, mutta samaan aikaan toiminta on erittäin energiaintensiivistä, joka tarkoittaa, että sähköä kuluu paljon. Itse asiassa sähköä kuluu 5000 kotitalouden verran. Se on paljon, mutta tässä ABB astuu esiin. ABB:n tavoitteita on parantaa energiatehokkuutta kaikkialla maailmassa. Ja yksi sen fokuksista onkin kaivosteollisuus. No niin, terve. Terve. Siirtolankari. No niin. Tervetuloa Kittilään ja lähdetäänpä kaivelen kultaa. Loistavaa. Tämä on Kittilän kultakaivoksen suuri avolouhos, jossa Agnico Eagle Finland aloitti toiminnan vuonna 2008. Ennen vanhaa kaivoksessa tarvittava energia saatiin kaivosmiesten lihaksista, mutta nykyään tarvitaan moottoreita, poria, pumppuja ja ilmanvaihtoa. Eli teillä on valtava tämä operaatio täällä Kittilässä. Miten ABB on hyödyttänyt teitä? No, ABB:n energiatehokkuus on meidän arvoja lähellä ja ABB:n kanssa tehdään yhteistyötä just energiatehokkuuden alalla. Ja kuitenkin neljännes meidän kaikista kustannuksista tulee, joka menee, niin on energiakustannuksia. Eli haluamme koko ajan parantaa energiatehokkuutta ja sekä saada hyötykäyttöön, niin kuin sanottuja, hukkaenergiaa. No niin, tää on se hetki, jota on odotettu. Maan syövereihin. No niin, tässähän tää mun peli onkin. Eikä lähetä hommiin. Kustannukset kasvaa koko ajan, kun mennään syvemmälle. ABB näyttelee iso rooli siinä, että energiakuluja saadaan leikattua. Täällä on muuten yllättävän kylmä. No niin, täällä ollaan. Tän syvemmäksi ei yksinkertaisesti pääse. Yli 700 metriä, eli yhtä paljon kuin maailman korkein rakennus. I'm here with the chief gold digger Andre. So, how big is this mine actually? It's very big. It's Europe's largest gold mine. We have excavated about 32 kilometers of tunnel at the moment, but we're going to do about 200 kilometers more. Okay, and you're producing gold? Yes, we're producing gold. Everybody likes gold. We're producing about 5,000 kilos a year. Mm-hmm. And how long are you planning to keep the operation going? Of course, it all depends a little bit on the gold price, but as things look now, we are going to produce at least another 30 years here. Wow. Täällä rikastamossa erotetaan kulta siitä kivestä, mikä on tuolta maan syövereistä roudattu. ABB automaatioteknologia on tämän operaation aivot. Nyt ollaan täällä rikastamon valvomossa ja täältähän se kaikki
ABB-huippuosaaminen löytyy, eikö niin? Kyllä, ABB on toimittanut tämän 800X-automaatiojärjestelmän, josta koko prosessi ohjataan, rikastamoprosessi. Lisäksi ABB on toimittanut tänne moottoreita, taajuusmuuttajia, sähköistyksiä, erilaisia kokoonpanoja. Ja tänä päivänä keskustellaan tästä laajennuksen sähkölaitteiden toimituksesta ja ollaan hyvin positiivisia, että saamme sopimuksen aikaiseksi. Semmoinen sanotaan, että vanhat kaivosmiehet muuttuu poroksi, niin mä luulen, että tuo on entisiä kaivosmiehiä. Se on tullut katsoa vanhaa työpaikkaa. Ja näyttää olla semmoinen vaalea sävyinen, että se on joku peräajaja, koska se ei ole nähnyt aurinkoa. Äsken käytiin Euroopan suurimmassa kultakaivoksessa, mutta mä en nähnyt yhtään kultaa. Nyt täytyy selkeästi turvautua perinteisempiin metodeihin, eli vaskooliin ja pitkään malttiin. Kun se lähtee liikkeelle, niin lähdetään tällä lailla piraalimaisesti liikuttaa. Eli tulee uutta vettä ja vanha lähtee pois ja vie sen hienon aineen pois sille. Ja ne kivet jauhaa sen savimoreenin sieltä pois. Mitäs tää näyttää? Siellä kultaa. Mahtavaa. Me oltiin siellä Euroopan suurimmalla kultakaivoksella ja mä en löytänyt yhtään hippua. Niin kuin näit tossa aamusella, niin... Chica! Kato! Tossa! Kato! Ah! Kuka? Onko sä varma, että se on kultaa? No kato nyt! No mitä se on? Aha, toi on nyt kultaa! Asiantuntija raa! Kato! Ah! On se on ihan itteä. Elämäni ensimmäistä kertaa kultaa huhtomassa ja heti osui jättipotti. Nyt mä oon kuitenkin päättänyt, että noin 200 euroa arvoinen kultahippu arvotaan Energy Vaasan Facebookissa. Joten käyppä katsomassa sieltä lisäohjeet. Tästä sitten tämmönen malja. No niin. Olihan se nyt, joo. Nyt on maailmankiertoa aloitettu parhaalla mahdollisella tavalla. Oli mahtavaa päästä kaivoksen syövereihin ja nähdä, kuinka paljon ABB on pystynyt auttaa kaivoksen energiasäästötavoitteissa. Kaivoksilla on valtava vaikutus Lapin työllisyyteen. Esim. Kittilässä viidesosa työskentelee kaivoksilla. Mut hei, nyt mä lähden Norjaan katsoa, miten Veo tekee vedestä voimaa.